Ja Kanadan aloittajana on Steve Stamkos. 6 maalia tässä turnauksessa tehnyt 19-vuotias nuorukainen, joka Tampa Bayssä tällä kaudella pelasi kauden, joka tuotti tulokkaiden pistepörssin viidennen tilan. Hän ampui 23 maalia runkosarjassa. Sitten katsotaan, millä tavalla on skautattu rinne, kun Stamkos tulee ja vie kiekon maaliin. Kyllähän lopulta kiekon maaliin siitä saa vietyä tällä tavalla, vaikka näytti vähän ensin siltä, että kiekko jää jonnekin sen rinteen suojuksiin, niin eipä jää. Steve Stamkos, ensimmäinen plussa Kanadan joukkueelle. Ja Jarkko Immonen Suomen aloittajaksi vielä kerran sama tilanne. Siinä kadottaa sitten rinne mailansa aivan täydellisesti. Ja niinpä Stamkosilla on helppo työ kiekko viedä häkkiin. Jarkko Immonen harhautti Valko-Venäjää vastaan loistavasti. Nosti rystypuolelta kattoon. Saa nähdä, mikä on Immosen ratkaisu nyt. Jyp-mies on pelannut hienon pelin ja sitten tulee ratkaisu. Ja onpa komea maali! Kerta kaikkiaan komea maali Jarkko Immoselta, ja jos Immosesta on puhuttu, että kansainvälinen vauhti ja kansainvälinen taso ei riitä, niin se puhe alkaa pikkuhiljaa olla ihan hölynpölyä, koska Immonen on pelannut erittäin hienoja pelejä, ja tämä Kanada-ottelu on kruunu siitä, että hän on ollut tässä ottelussa kyllä aivan mahtavan hyvä. Sitten Martin Saint-Louis, pistepörssin ykkösmies, pikkusen kiekko karkaa, ja ei se paljon häntä hetkauta. Ja tässä tietysti, kun meillä on Pasi Nurminen, joka on meidän varsinainen maalivahti asiantuntijamme, niin voisi kysymyksen suoraan esittää, että minne Kanada iskee kiekot? Katsokaa, mitä tekee rinne. Pudottaa siitä polvilleen. Noin, ja sitten iskee Saint-Louis ja iskee kiekko maaliin. Samantien täällä menee sitten jo Sami Kapanen, joka ei ampunut rankkareita, mutta ampuu nyt ja ampuu ohi. Joten seuraavassa mahdollisuus sitten katkaista vaikka tämä peli. Kanadalla 2 onnistujaa. Samin laukaus ohi maalin. Ja sitten on sellainen tilanne, että jos tästä häkki tulee, niin tämä homma on selvä. Ja siellä on Jason Spezza, yksi tämän ottelun Kanadan hahmoja, ottaa hurjan vauhdin ja rinne tulee vastaan. Ja Spezza tällä kertaa rinne onnistuu torjunnossaan, kyllä. Suomella vielä mahdollisuus. Jason Spezza epäonnistuu, joten nyt on Suomen vain tasoitettava. Ja sitten Jarkko Ruutu on Suomen ampuja. Jarkko Ruutu on Suomen kolmas ampuja. Sieltä iskee Suomen valmennusjohto S:n hihasta. Ja Ruutu näyttää sitten. Sieltä lähdetään verkkaisesti ja hitaasti. Ja katsotaan, mikä on ottava miehen ratkaisu. No sehän on maali! Sehän on maali! Jarkko Ruutu lyö kovassa paikassa pelin tasoihin. Ja jälleen tulee, voisiko sanoa, aika rajua puhtia niille, jotka ovat ruudunkin pelaamista aina miettineet ja harhailleet välillä synkässä metsikössä, että pitäisi kaverilla joukkueessa mukana. Valmennusjohto lyö hänet äkkikuolema paikkaan ja hänen on tasoitettava, ja Jarkko Ruutu tasoittaa. Nyt haetaan pareittain. Ja nyt tulee siis myöskin niin sanotusti vuoren vaihto. Suomi aloittaa, Jarkko Immonen, Jyppe-keskushyökkäjä aloittamassa, pistämään Jarkko nyt kiekko sitten häkkiin samalla tavalla kuin äskenkin. Niin se antaisi meille etulyönnin. Mikä on Rolosonin tilanne? Rolosonen pystyy tämän tilanteen peittämään. Nyt Immonen yrittää ratkaisua ja Roloson torjuu. Nyt ei lähtenyt suora laukaus, vaan nyt tuli sitten torjunta. Ja niinpä on Pekka Rinne vastaamassa sitten tällä kertaa siihen huutoon, pystyykö Suomi tämän ottelun voittamaan vai häviääkö Suomi toisen ottelun rankkareilla. Ja ratkaisua yrittämään Derek Roy. Siellä käytetään 4 pelaajaa. Derek Roy tulee, Buffalon mies tulee, ja siinä oli pehmeä ratkaisu kyllä. Siinä oli pehmeä ratkaisu ilman muuta. Eli ei mitään vaikeuksia ollut tässä tilanteessa Pekka Rinteellä. Joten katsokaa uudelleen, Buffalo on tämän kauden ykköspistemies. Yrittää muuten sieltä paikasta, mistä on keskusteltu, eli kilven alta. Ja siitä tulee Jarkko Ruutu. Kylmä viileesti ottava mies tulee jälleen. Ja saa nähdä, vieläköhän voi onnistua siinä. Onnistuu! Jarkko Ruutu lyö toisen maalin rankkarikilpailussa. Suomihan on löytänyt varsinaisen ratkaisijan tässä ottelussa. Jälleen aivan maagiset harhautukset ja rystypuolelta maalin kattoon. Ja siinä on tosiaan vähän hellurei veininkiä sitten Martin Saint-Louis. Tässä on ratkaisun paikka. Mitä tekee Saint-Louis? No hän tekee maalin. Hän tekee maalin. Nyt Saint-Louis kouluttaa Pekka Rinnettä myöskin oikein isän kädestä. Vie jälleen Pekka-pojan polvilleen ja nostaa maalin kattoon. Ja näin pysähtyy lähes siinä ja sitten sinne. Joten jälleen. Nyt täytyy sanoa vielä nimittäin, että jos Ruutu vielä nyt onnistuu, kun hänet komennetaan jälleen sinne ampumaan, niin siinä tehdään jo tietynlaista suomalaista jääkiekkohistoriaa ja legendaa. Kolmannen kerran Jarkko Ruutu ampumaan rankkaria. Jos kolmas kerta vielä onnistuu, niin silloin sopisi jo toivoa, että Suomi voittaa tämän ottelun, ja Ruutu! Ei se nyt enää onnistu 3. kertaa sitten.
Joka tapauksessa kaksi häkkiä on tehtynä ja sitten tulee Saint-Louis. Eli nyt pistää Lindelöf sitten myöskin parhaat voimat liikkeelle. Hän haluaa tämän ottelun ratkaisuun. Wayne Rolos peittää ja sitten pistepörssin ykkösmies Tampa Bayn pelaaja Martin Saint-Louis. Kaksi rankkariaa tyylikkäästi molemmat samaan paikkaan. Rystytä yläkulmaan. Mikä on viimeinen ratkaisu? Pekka Rinne. Ja Rinne nappaa. No niin, nyt nappaa Rinne tyylikkäästi haltuunsa. Joten leikki jatkuu. Leikki jatkuu. Saint-Louisilla, Jarkko Ruululla molemmilla kaksi tehtyä maalia rankkarikisassa. Mutta ratkaisu maalihan tässä vain lasketaan. No niin, sitten tulee Iso Hannes estraadille. Ja siellä hymy huulessa on Suomen valmennusjohtokin. Iso Hannes voisi viipaista vaikka kunnon lämäriin siitä nyt, että saadaan vähän viihdykettä peliin. Ja Hyvönen tulee kiekko pomppiin ja pomppiin. Ja Hyvönen uittaa sen näyttävästi ohi Wayne Rolosonin. Olipa siinä jälleen näyte. Hyvönen oli kuin kevään pilkkikilpailussa. Kiekko oli välillä pystyssä siinä, mutta Hyvönen hoitaa sen tyylikkäästi noin sieltä niin. Maalintekijän varmuudella näitä pitäisi Hanneksen tehdä vain pelin aikanakin. Eikä vain pelkästään rankkarikisassa. Sitten Steve Stamkos kestääkö 19-vuotiaan nuorukaisen hermo paine tässä tilanteessa, kun Pekka Rinne on vastassa. Stamkosin laukaus ja hän jyräyttää ohi ja se tietää sitä, että Suomi ottaa arvokkaan voiton rankkareilla. Ja ratkaiseva pelaaja, ratkaiseva ampuja rankkareissa oli Hannes Hyvönen. Toinen sankari ilman muuta Jarkko Ruutu, joka latoi kaksi komeaa häkkiä ja varsinkin se 3-3 tasoitusrankkari, kun Kanadalla oli yhden ampujan johto, niin se oli arvokas. Arvokas on myöskin voitto. Se on ihan selvä asia. Voitto. Ei ole lasten katseltavissa tämä. Ei. Myöskin peli on ollut hieno, viihdyttävä. Nyt se vain vaatii sitä leijonien huipennusta, sitä rankkarikisan voittoa. Sitä se vaatii. Ja onko Ville Peltonen Suomen joukkueen kapteeni ensimmäinen aloittaja? Ville Peltonen, joka on urakoinut, uurastanut. Hän on 12 kertaa MM-turnauksessa mukana. Vielä visiiri kuivaksi, silmät kuivaksi ja katse teräväksi. Ja näyttäisi siltä, että Peltonen olisi suomalaisaloittajana. Ville, joka on tehnyt näissä 12 turnauksessa 33 maalia, antanut 42 maaliin johtanutta syöttöä. Nyt on yksi jälleen mielenkiintoinen vaihe hänen urallaan, kun rankkarikilpailussa ratkaistaan pääsyä välierää. Viimeiseksi välieräjoukkueeksi, ei viimeiseksi, sillä tavalla vaan neljänneksi välieräjoukkueeksi. Maalivahdithan tässä ovat tietysti paljon vartioina. Maalivahtien täytyy onnistua. Nyt on sitten kokemus vastaan nuoruus. Kari Lehtonen, 23-vuotias Atlantan maalivahti vastaan 31-vuotias Carolinan John Graham. Molemmat ovat pelanneet vaikeasta pelistä huolimatta kelpo ottelu vaikeasta pelistä sikäli, että varsinkin kahdessa erässä laukauksia ei juurikaan tullut, mutta sitten kun tuli, niin kiekot menivät häkkiin. Ja sitten kotikatsomo peukut pystyyn, Ville Peltonen, 33-vuotias Florida-pelaaja, aloittaa rangaistuslaukauskilpailun. Ja se lähtee tästä liikkeelle. Ville Peltonen, ensimmäinen suomalaisampuja, ja John Graham tulee vastaan. Mikä on Ville ratkaisu? Ville ratkaisu on se, että hän epäonnistuu. Ville malttaa mielensä, mutta ei. Loppuun saakka se ei riitä. Hyvin hän vie sivuun ja sitten lähtee nosto, mutta ei mene maaliin. Yhdysvaltain aloittaja, tämä nuori puhuttu Phil Kessel, 20-vuotias Bostonin pelaaja, joka nyt sitten varmasti urallaan on aikuisten kisoissa ensimmäistä kertaa huikeassa paikassa. Kärppä Lehtonen näyttää, että olet kärppä! Ja kärppä on kärppä! Hän torjuu myöskin. Ensimmäiset laukojat ovat epäonnistuneet. Tätä loppuhuipennusta Petteri Nummeliin. Minnesotassa hienon kauden pelannut, vaikka se oli vaihteleva kausi. Jalka näyttää olevan kunnossa ja laita nyt häkkiin. Ei onnistu, vaan Graham on maalillaan edelleenkin muurin lailla peittämässä.
Siinä on Suomi käyttänyt kaksi tehonyrkkiään ja Petun laukaus ei onnistu. Se menee suoraan ohi maaliin ja tällä tavalla jännitys tiivistyy. Seuraava yhdysvaltalaisratkaisija. Hän on yksi joukkueen parhaita pelaajia ollut tähän mennessä. Lee Stempniak, St. Louisin pelaaja vastaan Kari Lehtonen. Mikä on Stempniakin ratkaisu? Ei ole ainakaan maali, koska Lehtonen on kuin muuri siellä myöskin. Kaksi paria menty, ei maalia. Seuraava potilas kutsutaan areenalle. Valtavasti ottelussa raatanut Mikko Koivu. 24-vuotias Minnesota hyökkää ja tulee sieltä ja vie kiekon ja ei onnistu hänkään. Ei onnistu hänkään. Eiköhän tässä yhdellä laukauksella tämä ratkeaa. Graham peittää. Molemmat maalivahdit ovat olleet tarkkoina. Sitten tämä New Jerseyn Jack Parisei. Tällä kaudella hienon kauden siellä pelannut 31 häkkiä tehnyt. Lähti aika hitaasti liikkeelle ja Kärppä torjuu loistavasti. Peittää tämänkin tilanteen ja maalivahdit molemmat ovat olleet vakuuttavassa vedossa. Hitaasti hän tulee sieltä, mutta Kärpän hanska heilahtaa. Se heilahtaa niin kuin Pyytin hanska pitää heilahtaakin. Edelleenkin maali on tekemättä. Sitten isketään kehään Tuomo Ruutu, 1-0 maalin tekijä. Neljässä laukoja ja viisi paria siis ensin. Tuomo Ruutu liikkeelle. Meteli yltyy Hodinkassa, meteli yltyy kotikatsomoissa. Ja nyt siellä sitten vielä jotain epäselvyyttä on. Onko siellä järjestyksessä epäselvyyttä vai mitä siellä on? Katsotaan nyt sitten. Niin näyttäisi olevan, että Winneborg käy viittaamassa, että tämä järjestys ei ole nyt se, mikä on ilmoitettu toimitsija pöytään vai ei. Siellä vaihdetaankin näköjään tilanne niin, että jaa, tämä on sellainen asia, mitä nyt ei ainakaan tästä nopeasti säännöistä löydy. Eli se jatkuukin niin, että vaihdetaan kolmen laukojen jälkeen niin, että Lehtonen meneekin häkkiin. Eli Kärpän pitää torjua. Vai meneekö se uusiksi tämä Parisein laukaus? Nyt täytyy sanoa suoraan, että nyt en tiedä, mutta seurataan tilanne kuitenkin, koska Paris ei ole siellä uudelleen ja Kärppä Lehtonen on siellä uudelleen. Ja nyt sitten tilanne on tämä. Oliko se niin? Nyt täytyy, tosiaan se taisi olla niin, että se jostain syystä nyt uusita. Ja nyt täytyy sanoa kyllä, että nyt ei ole ihan varmuutta siitä, mikä on tilanne. Mutta se on varmaa, että Tuomo Ruutu tulee seuraavana laukojan paikalle. Tuomo Ruutu vastaan John Graham ja Ruutu ottaa tiukat vedot, lähtee liikkeelle rennon rauhallisen näköisesti ja laukoo ohi. Neljäs kuti. Ja kyllä